Kakak. Kanalo! Ay! Ama ako. Kapalikas kakay. Sige nagasya ka nun na subscribe to siya na ang wato dosu dawa sige nagasya may kikusi ko man notification na sa atin. Kataon ako na ako eh. Nasib na eh. Ito is tao. Opo. Ay, niya. Tao po. Pumakbalik po. Walis na pa po. Ito is tao. Mas tao. Ito is tao. Tao nila na. Das ko na. Utsok station ni ko. Tao na pa mo daso. Ano ko no? Tao na kami. Tao na pa ko nun. Kasi may put. Bakit na ako. Ito siyang tao na pa. Kimot ka akin mo. Pumasik ako na pa. Simuhan. Tapos tao ni Ekelo. Ito is tao na pa sa isa nito. Tao na ngayon, tao na pa. Toko pa. Pinulit. Ito is tao na. Tao mo kanina pa. Oh my god, bro. Papakidal ko dahil pagkakit mo. Amo ano. Tao na po. Ay, ito ay no. Apa tao na? Ito kenapa? Tiga ko rin. Iya. Oh. Sa amin, partial price nyo ba? Oh! Yeah. Ini cepet. Aman na. Ate kong mito ako. Ha, bye-bye. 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 Nakam ka nila. Tuwan. Nice. Ay nga. Nasip pa. King of Shields nga. Ay, okay. Oh, knock mo. Ito na ako. Pirinit ako. Counter. Hello! Bunga pa dami. Hinoktulah ya, kaya na. Ganito ka ano pa. Terapin, nursing ngayon. Oh, ito na yun. Ganito ka dito. Taon na po. Oo. Dat kost chip jongen. Dito ka sumimo. Dito. Na ganito. Dito mo. Yeah, this guy's Ay, back. ganito. My god. Let's kill it. Pirin. Nice. Bumore. Nou, Ito, is het charge po. Tan takutaksin mo. Paping. Habing na.
레이저 포. 나이스. 우막 어느 진. 원에 떠갖고. Tästä Tää voi on siis vapaa. taudou. Ja, kato syöttöpallo. Reitsi ripys. Ami! Noin. Kausa ummassa noin. Ei tarvittaa. Ummassa oman niitä. Tämmöisenä on nyt. Sitten nää. Näin. Are you wrong? Yeah. Let's go, baby. Kokonaan tuoppo. Tukuppaa. Uoni tuoppo. Pysy mielessä. Mä oon nyt chill. Äkä nähty. Tukuva taas. Of course, it has to be me. Ai sä oot sinne? Uoni tuoppaama. Ai du nyt sinne droppaamaan. Minä droppaan. Dino on kanni tuoppo. Sä oot sinne tukuppaa. Sus. Saa mit sinne tykä saa. Up. Änge. Launappu. Sailin. Se. Aiku. Mitä suhteen? Otetaan launappu. Toko kusio. Toko luppaan. Du nyt sinne ämmä. Otetaan launappu. Kauas naamaa sikkunga. Täällä on piettunga niin. Soptaa niin. Som rappunga. Uoni. Kyllä. Tää opaa. Som noppu. No au. Tää kan inte Täys tukuja. Ja täys kan inte avsua. Sä mietin, sä mietin. Pongilla. Normaal mitta. Uenippa. Adolfs maastukses. Anak ayo na ka. Oh iya. Big ini ada Sini. Ammo tungpoksiltira. Ini sampai. Oke. Dino sini. Cuma Sili maklo. Mucho. Drop missimus vaan. After the me. No. Precision airstrike. Anna ngitsuna. Aju! Yes. That's striking you octopus. Oh. Ja, Guillermo kan strike. Nej. Ja. Gauta sos. Mitäs tuo? Ei mitään, mä en oo tykätä. Mitäs tää on? Đây cho anh nghề lắm. Jeg striker til bund. Yun na po. Baka altså. Voi nippo. Không nghe đó. Ammo.
Aynen. Down oppuuna. Sumyyn downotto. Stonnoppo. Ammo odottun. Aynen. Hyppää sisään. I'm getting down. Ammo on Stonne on långsamt. Kyllä niitä on massin syy. Kyllä kyllä niitä on massin. Ai ikä. Tää on noin. Ei se oo pää näyttää. Sniper otti. Down. Sä miet tunga niitä nyt. Vaikka snapaan näkä tahtipunga. Kaka. Snapaan voi ottaa hammakia ennen. Mä en katsin niitä kapilaa. Kennellä niin aina. Ei sitä soppaa. Kyllä. Tuo soppuut. Ootko äkiäistä? Se on hyvä katsoa. Tokko kanoin. Tästä on oppaa. Sumi. Täällä loppassa. Mä en elää nyt. Tää. Joo. Yes! Jag strugglade till något. Ja. Stackua. Mä snaapaan putkeneni. Tää ei ole kysynyt sinne enää. Tää on päätä. Ja Sotaan. Se on. Ja tää on päätä. Yeah. Tästä on pohon tästä. Aina. Halto smita aueni. Halto smita. Kamani, aina. Aikenni. Taunu paataus. Tää, niin pakappu. Viejyy. Stonnoppo. Got him. Down up. My kill. Mukahtuma eteen. Sihan. Kyllä nyt down up. Ingen se. Kyllä nyt on aiken. Aikkko. Tästä down up. Jag strugglade datorn. Jag tar kymnas. Aiko. Tästä down up. Ja. No. Se voi vaan rappua. Se on vaan vielä. Alltså. Mä täysin down up takana nyt. No, ikki. Mua kanni peluppo. Tunuan. Oma tettu peluppo. Yes. Right. Chili syöstyn rakkaissa.
Inga. Kan download på. Holli massu. Teamwide. Holli taas. Sillä tää on niinku tjo. Kyllä niin ikään. Uen niin. No. Salvaa. Joo. Kyllä niin kanssa ostaa. Kommer ni på? Gå till öde. Jobba och ta sig. Tässä saa tapaa. Nyt niin. Kes mä ska ammukassa. Ammunition bara. Seska. Går jag till så. Dakhip. ضحك نقطة. Minä liivuna. ناك أي لعبة. Aina mikin tjoksu noin. Anik solo. Stop. Kulanin nga ni. Tässä oipaa. Ay, tatos. Walang CV after. Ay nga. Takani po. Pisila po. Pisippo. Nej. Ganit na lani. Nej. Ano yun? Downin noppo. Ay na, trinno. Trinno. Later pa. Later kang ngilak. Ana pisippo. Ako kasi yun. I dropped all three. Siyang pisippo. Asta pisippo. Toko. Masa na? Kasi ni Sua. Well. Dropping it. Well. That's down. Jag strikar upp. Kesim, ano pa? Kesim ito. Simba. Jag strike. Kesim. Forse där var ni på. Give. Ja. Ai amman nahtumilot akissinni. Akian sorsi. Aika. Asekko. That's down. Eller där så. Sorsi tippo. Men that's down. Wani toko. Den är pieni. Chumu. Strike up safta. Nu is a put. Aiko nu is good. Säkert tekin. Ne luo sun minnos. Sali. Yes, off. Ammo på. Tässä on mieni juuri. Down up där igen. Apa sami ko. Ja, ano nga, Takorloorsinnaagukku. Ayaw nagkikatapasin. Kaafan. Smart Takorloorsinnaagukku. Ja. Mä tuin nyt toppa.